Outi Pakkanen, dekkarikirjailija, myös ekonomi, että mulla on ihan kunniallinen siviiliammattikin, tai koulutus. Siitä on jo niin kauan aikaa, kun mä aloitin ihan tietysti kakarana, että on vaikea muistaa, mutta vuonna 1973 ilmestyi mun ensimmäinen dekkari, eli 2 vuoden kuluttua voin viettää 40-vuotistaiteilijajuhlaa. Mä oon kirjoittanut kaiken kaikkiaan 20 dekkaria ja ne on enemmän tai vähemmän. Siis itseään on kurja mennä määrittelemään, mutta mun yleensä kirjat määritellään, mun dekkarit määritellään nykyaikaisiksi urbaaneiksi, siis kaupunkilaisiksi dekkareiksi. Miten se muuten osaa määritellä? Mä kirjoitan tästä päivästä, tämän ajan ilmiöistä Helsingistä. Ne on hyvin stadilaisia. Ei kun se on väärä termi, ne on hyvin kaupunkilaisia kirjoja. Se oli erittäin mielenkiintoinen alusta lähtien. Jo se, että pitää kirjoittaa novelli eikä romaania, koska romaani on tavallaan helpompi, kun siinä voi rönsyillä ja antaa tarinan levitä jollakin tavalla ja sitten palauttaa takaisin ruotuun. Ja novellissa pitää tiivistää yhteen muutamaan sivuun. Ja sitten se, että kun meitä on 12 kirjoittajaa siinä ja 10 miestä ja 2 naista, niin voisi kuvitella, että se on aika kokonaisuus aika semmoinen äijä-energiapainotteinen. Eli Eppu Nuotiolla ja mulla on aikamoinen vastuu, että me saadaan myös naisnäkökulma siihen. No kun mä kerron sen nimen, niin luulen, että se kertoo kaiken. Sen novellin kertomuksen nimi on Naisen kosto. Ja mikään hän ei ole niin julma kuin petetyn naisen kosto. Pala palaan liittyy pala kerrallaan.